No niin, kolmas päivä ja nyt mennään mies uusiksi ohjelman synopsikseen. Mä luulen, että näistä kameran eteen tulevista ihmisistä, niin tällä lähemmäksi julkisuuden ihmistä mä ei päästä. Ne arastelee minua. Mutta eipä siinä mitään. Harvemminpa Suomessa on yritetty nollaresursseilla tehdä miljardiluokan medialuokan yritystä, niin kuin mä teen. Tai sitten en. No, mutta se on hauskaa katsottavaa sille, joka seuraa mun touhuun. Mulla se ei välttämättä ole hauskaa, mutta sehän ei ole teidän. No niin, mennään mies uusiksi ohjelmaan ja mä kerron vähän, miksi mä tein tän. Et mä oon ollut ujo ja koulukiusattu ja mä olisin tarvinnut apua sosiaalisten taidon kehittymisessä. Ja sellaista ei ole ollut. Kaikki olettaa, että miehellä on hyvät sosiaaliset taidot, tai sit sillä ei ole. Mutta kellä ei käy edes mielessäkään sellainen juttu, että se jolla ei ole, niin se voi saada työtä tekemällä hyvät sosiaaliset taidot. Ja kun Suomessa ei ollut hyvää sosiaalista ohjelmaa, niin kuin Nerhoissin Style Life Challenge, niin mä tein oman ja sen nimi on Mies uusiksi. Ja vedetään intro tähän alkuun. Eli jos joku ei ole tajunnut, niin mä en ole psykiatri enkä psykologi. Eli mut tälle ohjelmalle ei ole mitään lääketieteellistä taustaa. Tää on vaan amerikkalaisista opeista jalostettu Suomeen ja jenkit on aika paljon käyttänyt aikaa ja vaivaa jalostaakseen naisten iskemisestä kovan luokan liiketoimintaa. Eli oikeesti nää toimii, jos näitä tekee järjestelmällisesti. Se on kyllä kans huono näissä sosiaalisissa ohjelmissa, että ne vie aikaa. Että sosiaaliset taidot ei tule yhdessä yössä. Niiden eteen tarvitaan aikaa, vaivaa ja periksantamattomuutta. Ja kovia tuloksia ei tule heti, mutta ne kannattaa tehdä. Eli mitä 100% varmuutta, että nämä metodit toimii, niin juridisesti mun täytyy sanoa, että ei voi antaa niitä, mutta mä oon itse huomannut, että kyllä ne toimii. Kyllä näihin voi luottaa. Joo, ennen harjoituksen tekoa kannattaa miettiä, miten ja missä ne tulee tekemään ja ennen kaikkea missä mielentilassa. Eli ei näitä harjoituksia kannata tehdä kännissä ja jos on vihanen tai suutuksissa, niin sitten ehkä kannattaa pitää välipäivä, että aggressiiviset olotilas ei kannata tehdä. Jos jännittää ja pelottaa, niin silloin ehdottomasti pitää tehdä, koska sitä varten nämä on tehty. Hyvin tärkeää myös, niin jos et ole pitänyt päiväkirjaa, niin alat pitää sitä nyt ainakin tämän harjoituksen ajaksi. Eli kun sosiaalisia taitoja kehitetään, niin on tärkeää kirjata tapahtumat ja sen jälkeen analysoida niitä. Okei, tämä vie vähän romantiikan naisten iskemisestä pois, mutta että mä aionkin muuttaa pelimieskentän enemmän tekniikan maailman tyyppisemmäksi kuin salattujen elämää. Ja joka päivä pitää kirjoittaa jotain, mielellään sekä aamulla että illalla. Ja tunnetilan kuvaaminen on erityisen tärkeää, se on kaikkein tärkeintä. Tätäkään ei voi ylikorostaa, joitain harjoituksia joudutaan tekemään toistona. Että siis, jos sä on jossain asiassa hyvä, niin sun pitää harjoitella sitä ja hyväksi tulla, että toistellaan niitä asioita, jotka toimii ja vältetään niiden asioiden tekemistä, jotka ei toimi. Niin, tässä mies uusiksi harjoituksessa, niin aluksi tulee kirjoitusharjoituksia aika paljon ja sitten sosiaalisia harjoituksia. Ja näitä pitää vähän yhdistellä. Niin uskomatonta se onkin. Kaikki ottaa vaan itsestäänselvyytenä, että meet vaan sosiaalisia tilanteita ja oot oma itsensä. Mutta jos haluaa tulla hyväksi niissä, niin pitää seurata sitä toimintaa ja analysoida sitä ja niin poispäin. Kyseessä on siis prosessi, ei projekti. Ja prosessi jatkuu niin kauan kuin sä elät. Eli itsensä jalostamista ei saa lopettaa koskaan, paitsi sinä päivänä kun henki ei enää pihise. Ja ihan selkeästi, teet mies uusiksi tai Style Life Challenge tai mitä muuta tahansa sosiaalista kyvykkyyttä edistävää toimintaa, niin 3 kuukauden päässä sä oot ihan eri pisteessä kuin lähössä. Mutta se on just tärkeää, että kirjaa se, että 3 kuukauden päässä voit palata lähtötilanteeseen ja katsoa, että kehitystä on oikeasti tapahtunut. Nimittäin mieli valehtelee ihmiselle. Jos mäkin alan miettiä 3 kuukauden takaisia asioita, niin mä näen ne ihan eri tavalla, kun ne on oikeasti tapahtunut. Sen takia asioiden kirjaaminen muistiin on hyvin, hyvin tärkeää. Sitten videokameran hankkiminen, ton tallennenauhurin hankkiminen on melkein välttämättömin.
ainakin peili on oltava. Eli joku harjoitellaan sosiaalisia taitoja, eli esiintymiskykyä, niin sun on ne myös nähtävä oma esiintymisessä. Että sun on, jos sä pelkäs lähestyy naisiin, niin lähesty naisiin ensin peilin eessä. Mielellään videokameran edessä, ja sen jälkeen katot sen lähestymisen. Ja teet jonkun aikaa, että sulle tulee tutuksi nähdä oma itsesi. Eli kirjoitettu materiaali myös todentaa muutossasi konkreettisesti. Joo, tää on hyvä mainita, mutta minusta on itsestäänselvyys. Alla myös henkisesti varautua siihen, että näissä harjoituksissa tullaan myös lähestymään ventovieraita ihmisiä. Sekä naisia että miehiä ja muitakin kuin yksittäisiä tapauksia. Eli kuvaa tulee myös setit, eli 2-enemmästä ihmismäärästä koostuvia ryhmiä. Tää on kans yksi tärkeä, joka on aina unohtunut miesuusiksi. Jos et pysty jotain harjoitusta tekemään, niin jätä kyseinen harjoituksen tekeminen viimeiseksi ja kirjoita siihen syyn, miksi et kyseistä harjoitusta halunnut tehdä. Kun olet tehnyt ne harjoitukset, joihin kykenet, palaa niihin harjoituksiin, jotka olet jättänyt tekemättä ja lue se syy, miksi jätit ne aikoinaan tekemättä. Tämä on hyvin tärkeää, että jos et uskalla mennä laulaa karaokea, niin kirjoita syy, miksi et halua mennä laulaa karaokea. Niin sulla alkaa pikkuhiljaa tulla, sä alat pohtia, että mikä se syy on. Ja sitten jonain päivänä sä meet laulaa karaokea. Pakolle ei näitä harjoituksia kannata tehdä, että jos joku tuntuu tökkivän, niin laittaa viimeiseksi. Ja jos ei sitten silloinkaan pysty tekemään, niin ei sitten tarvitse tehdä, mutta kannattaa kirjoittaa ylös, miksei sitä halunnut tehdä. Koska kaikki ne harjoitukset, mitä on tässä, on ihan miehen ton kestokyvyn tehtävissä. Ei täällä ole mitään sellaista, mitä ei pystyisi tekemään. Eli suosittelen kuitenkin sinua yrittämään kaikkien näiden harjoitusten tekemistä, koska niiden tekemättä jättäminen jättää mieleesi jäljen, että olet luovuttanut. Ja sitten kun taas teet sellaisen harjoituksen, mikä on tökki, niin onnistut, se jättää sun mieleesi jäljen, että sä oot onnistunut. Menestyminen ruokkii menestystä ja häviäminen ruokkii häviämistä. Eli mielesi on ainoa, joka voi sabotoida näiden tekoa. Ja pointti tässä koko ohjelmassa on se, että luonnottoman asian pitää mielessäsi muuttua luonnolliseksi. Ja se, mikä on ennen sinusta ollut mukavaa, pitää muuttua sellaiseksi, että et halua palata sinne. Koska mukavuus ei yleensä ole sama asia kuin menestyminen. Ja sosiaalisen dynamiikan maailmassa hyvä epäonnistunut yritys voi olla paljon parempi kuin olla mukavuusalueen puolella. Ja itse uskon, että mies uusiksi harjoitus antaa hyvän sysäyksen lähteä rakentamaan sosiaalisia taitoja nollasta. Jos taidot eivät ole nollatasolla, niin en näe, että tässä mitään haittaakaan on. Ihminen ei jalostu koskaan tarpeeksi muuttuessaan paremmaksi. Niin ja sitten vielä, että hyvää matkaa, jolloin olet korkeimmat voimat tukenut. Joo. Sitten kohta mä laitan kameran pois ja tämä toinen kuvauspaikka, koska mä tiedän sen, että ihmiset katsoo näitä tällaisia videoklippiä, niin maksimissaan 10 minuuttia. On ihan turha alkaa tekemään mitään puolen tunnin luentoa, kun ei se ketään kiinnosta. Kun tekee asian ja jakaa sen pienempiin osiin, niin se uppoo paremmin. Eli tässä on mies uusik harjoituksen synopsis, kohta laitetaan paikkoa. Ja sit mä luen sen siellä. Harjoitusta sinällään mä en tuu tässä videokameran eessä kertomaan, koska tää pitää tehdä ja kokea. Se on ihan sama, että mitä mä selitän, koska tää on tehty ujoille ihmisille. Ja jos ujo mies menee vaikka sanoo hei kassakaupan neidille, se meistä näyttää, että toi ei ole mitään, mutta se voi sille kaverille olla elämää suurempi juttu. Eli mun on ihan turha, tää ohjelma ei ole kameraystävällinen. Ylipäätään sosiaalisen taitojen kehittäminen nollasta paremmaksi, niin se ei ole elokuvaystävällistä kamaa, koska se on kokemuspohjainen. Jokainen kokee nämä ohjelmat itse parhaiten. Ja toi oli tossa. Nyt vaihdetaan paikkaa ja mä vetäsen tuon synopsiksen tänään ja koko ajan mennään eteenpäin.